Miksi tuhannet asiakkaat ovat valinneet Siskon siivouksen? Me teemme mitä lupaamme. Asiakkaamme saavat keskittyä omaan liiketoimintaansa ja me hoidamme siivouksen. Haluamme, että jokainen meidän työntekijä voi olla ylpeä omasta työstään joka päivä. Meillä jokainen asiakas saa oman yhteyshenkilön, tiimin ja varahenkilöt. Asiakkaistamme huolehtivat aina puhtauden ammattilaiset. Palvelumme kulmakivi on koulutetut työntekijät. Perehdytämme heidät itse, jotta voimme taata laadukkaan lopputuloksen jokaisessa kohteessa. Suunnittelemme palvelumme aina asiakkaan todellisten tarpeiden pohjalta. Näin varmistamme kustannustehokkuuden ilman laatukompromisseja. Valitsemalla oikeat aineet ja välineet suojaamme pintoja käytön aiheuttamalta rasitukselta ja lialta. Asiakkaamme saavat aina myös vuosikellosuunnitelman, joka sisältää kaikki tarvittavat siivoustyöt. Korkea laatu ja vastuullinen toiminta syntyy yhteistyöllä. Tammiholman koneella varmistamme tehokkaan ja tarkan työn.